Morjes ja tervetuloa Korsuun. Mä olen Miika ja tässä on Lauri. Tähän mennessä pointta- ja klikkaa-videot on ollut melko semmosia niinku tiukkoja paketteja, missä on tehty listoja tai esitelty jotain, mutta tänään on vuorossa vähän tämmönen niinku, sanoisinko esoteerisempi jakso, missä me puhutaan elämästä ja kuolemasta ja onko sitä kuoleman jälkeistä elämää ja tällä kertaa seikkailupeleille. Kaikki bileet loppuu jossain vaiheessa ja seikkailupelien osalta näin kävi ehkä jossain vaiheessa, mutta Lauri täällä, nimittäin kun puhuttiin tästä aiheesta, niin Lauri oli eri mieltä. Kun mä sanoin, että seikkailupelit kuoli, niin sä sanoit joskus, että ei muuten kuollut. Aina ennen pitkää tulee se aamu, kun viikonloppu on ohi. Mutta ei ole täysin väärin sanoa, että seikkailupelit kuoli. Mutta se on nyt vähän samanlainen kuin, että tiedät, että televisiosarjassa, kun joku hukkuu tahi sitä ammutaan tai jotain muuta vastaavaa ja joku yrittää saada sitä uudestaan hengittää ja takoo sitä siinä rannalla. Mä en tiedä, miksi on ammuttu siinä rannalla, mutta no, kuitenkin. Niin, ja sitten se loppuu siihen, kun ei se hengitä edelleen ja se huutaa taivaalta katsovaan kameraan, että no! Tulee mainoskatko. Joo. Ja mainoskatkon jälkeen se joko päättää lyödä vielä 3 kertaa sitä rintaa, jonka jälkeen se yskäsee ne vedet pihalle, tai sitten se näytetään, kun sitä elvytetään tuolla ambulanssissa. Kyllä. Että noin niin kuin, kyllä teknisesti ottaen se oli 25 sekuntia kuollut, mutta et tästä nyt selvitään sillä, että noin niin kuin oikeassa maailmassa oltaisiin varmaan 1,5 kuukautta lasareetissa tai jotain. En mä tiedä, mitä ampumahaavasta joutuu niin makaan, mutta kuitenkin. Se varmaan vähän riippuu. Ja televisiossa siis sit seuraavaan mainoskatkoon asti. Asia tapahtui, mutta ei se ollut ollenkaan niin dramaattista kuin mitä se oli. Niin, ja jos mietitään niin kuin meitäti on kuollut Spider-Man-sarjakuvissa ainakin vuonna 96, muistan. Luin sitä sarjakuvaa ja itkin ihan ääneen, kun meitäti kuoli. Sitten mä lopetin tilauksen jossain vaiheessa, kun ostin uuden lehden, niin siellähän se meitäti pisti Peterille siellä pannukakku ja lautaselle. Mutta jos me mietitään niinku seikkailupelejä, ne nyt joka tapauksessa sieltä ihan terävimmästä kärjestä putosi joko sinne Tuonelaan tai hyvin sen lähelle Kupeeseen, niin mitkä oli semmosia hetkiä, mitkä oli semmosia tapahtumia, mitkä siihen johti ja pystyykö niitä niinku ihan pinpointtaamaan? Mä luulen, että siinä on useampikin pylväs kyllä tässä temppelissä. Kyllä. Se ei missään tapauksessa ollut yksi. Ja sanotaan tosiaan vuosituhannen vaihteen 2000 jälkeen, kun sekä Sierra että Lucas lakkasi julkaisemasta, Sierra kyykkäs, Lucas siirtyi pelkästään Star Warsseihin. Siinä oli 5-6 vuotta huonoa. Mutta ei se ollut missään tapauksessa täysin nollaa. Ja yksi, ei välttämättä syy, mutta siis se mikä aiheuttaa tämän vaikutuksen on nimenomaan se, että Sierra ja Lucas lopetti. Kyllä. Mutta siellä on paljon firmoja, jotka ei tehnyt timanteinta kärkeä, jotka teki sitä jo 90-luvulla ja jatko eteenpäin. Ja mutta sitten taas toisaalta, että kun sulla on käsittääkseni teoria siitä, että tosiaan seikkailupelejä ei niinkään kuollut kuin että ne murhattiin. Kyllä, siis noissa aikaisemmissa videoissa, mitä olen tehnyt ja aihetta tutkinut, niin kyllähän se voitaisiin näin sanoa, että corporate world, eli siis powers that be, eli iso raha tuli kuvioon. Ja kyllä ne niin kuin kuristi seikkailupeligenren ja sen tekijät niin kuin lopulta pois. Että nyt niin kuin tämä ei ole riittävästi. Tämä maksaa liikaa ja tuottaa liian vähän. Että jos miettii, että kun Grim Fandango, Monkey Island 4, se oli Fantasmagoria ja sitten nämä niin kuin Gabriel Knight 2, että ne niin kuin tavallaan niin kuin nosti sitä, niin kuin ne yritti jotain uutta, samoin kuin King's Quest Mask of Eternity, mutta se oli jo niin kuin siinä kohdassa, kun peli oli hävitty. Että niin kuin nyt, et siinä vaiheessa Sierra oli myyty, Ken Williams oli jo niin kuin lähtenyt pois, se avustettiin pihalle ihan puhtaasti. Mutta niin kuin, niitä semmosia niin kuin spesifisiä hetkiä, mitkä johti seikkailupelien kuolemaan,
Niitä on muutamia. Ja ainakin yksi, mikä mulle tulee mieleen, on se, kun Doomin tunnari pyörähti soimaan ekan kerran. Niin kun, siihen mennessä niin kun pelilaudalla oli leikitty semmosia siistejä, nättejä pelejä. Sitten joku tuli ja sahasi moottorisahalla koko pelilaudan ja heitti palikat hemmettiin ja aloitetaan uusiksi tää juttu. Tuossa on sinällään perää, että syyllinen on osasyyllinen, siis kuten sanottu, tässä on monta pylvästä. Yksi niistä on ihan ehdottomasti, jos ei Doom, niin Doomin jälkeläiset. Niin. Doom on vaikea syyllinen, koska se on melkein 10 vuotta aiemmin. Se on nimenomaan tuli kultakautena. Moni, siis useita hyviä isoja on tullut sen jälkeen. Kyllä. Lukasilta tuli Full Throttle, Digital, kaikki tullut monta vuotta, mutta siis pari vuotta vasta Doomin jälkeen. Kyllä. Mut sit sanotaan esimerkiksi 98... niin, Half-Life oli sit se evoluutio. Joo, et sit siinä vaiheessa Unreal on huono esimerkki, koska siitä ei tykkää kukaan muu kuin minä ja 2 muuta ihmistä maailmassa. Mä tunnen toisen niistä ja mä niinku näkisin kyllä, että sitä Unreal-efektiä, mikä tuli kun oli 3D-kiihdytetty grafiikka ekan kerran ja näki ne värivalot, niin ei sitä voi niin kuin mitenkään sivuttaa. Ja Unrealishan on ihan tarinakin. Kyllä, vaikka, ja nimenomaan... Vaikka se jää niiden efektien jatkoihin. Ja ongelma on se, että se kerrotaan täysin niin kuin löytyvillä pienillä muistioilla, missä on muutaman lauseen tekstejä muilta aiemmin henkiin jääneiltä, ei enää hengissä. Ex-hengissä mutta tämä on niin kuin esimerkki sitä, että siinä on juoni. Kyllä. Kukaan ei sitä muista. Samaan aikaan ilmestyi Half-Life, jossa on juoni. Se kerrotaan hyvin niin kuin vähän päälle liimatusti. Sun ei oikeastaan tarvitse kiinnittää siihen juurikaan kyllä, huomioon. Siinä tapahtuu asioita ja siis se Half-Life juonihan nimenomaan, niin sehän on ihan kamala B-luokan toimintaelokuva, skifi-toimintaelokuva juoni. Mä tajusin se jo silloin 97, kun mä pelasin sitä, että tää on siisti peli, tässä on ihan mieletön tarina. Sitten kun mä menin saunaan siinä pelaamisen tauolla, rupesin miettimään, että ei se nyt kyllä niin ihmeellinen ole se tarina, mutta kun sä koet sen, kyllä, sä, oot, ja se on, sä elät ja hengität se sitä. Se on kerrottu taiten. Kyllä, erittäin. Ja tää on se, mikä mun mielestä aiheuttaa sen. Yksi syy on se, että seikkailupelit yritti pelata liikaa muiden genrejen ehdoilla. Ne yritti tehdä kauhean... Ne yritti lähteä mukaan 3D:hen. Ne yritti tehdä sitä, ne yritti tehdä tätä. Ja jos nyt ei enää, niin siinä vaiheessa, kun seikkailupelit oli uudestaan nousemassa jo, niin siinä vaiheessa vielä nähtiin jälkijäristyksiä siitä, että tehtiin 3D:tä, kun ei oikeastaan olisi kannattanut. Ei olisi missään nimessä kannattanut. Niin kuin, mietin Monkey Island 4 vaikkapa. Mm. Sprite-pohjaisena, mut kun siinä kohdassa polygonit oli niin kun se juttu ja sillä pystyttiin niin kun halvalla tekemään, sun ei tarvitse piirtää joka ikistä spriteä, riittää, että sä teet sen yhden hahmon ja sitä voit käyttää sitten niin kun muuallakin. No, mitä sitten, että se näytti ihan hirveältä, mutta niin näytti siis tämä 3D, minkä nyt mainitsit, niin se on mun mielestä toinen pylväs siinä hallissa, kyllä hyvinkin vahvasti. Ja ainoa, se ei ollut pelkästään seikkailupelit, mitkä meni 3D:n mukana, tai niin kuin polygonien mukana, niin mun saatan olla väärässä, kommenttikentässä varmastikin moni on eri mieltä mun kanssa, mutta polygonit tappoi myös 3D, niin kuin, anteeksi 3D kuin nämä reaaliaikastrategiat mun mielestä. Mm. Koska jos miettii niin kuin Command & Conquerit, nehän oli niin kuin niin kova juttu kans. Ne oli samanlainen ilmiö kuin seikkailupelit. Niin kuin Dune 2, Command & Conquerit, Starcraftit. Mut ne kuoli pois samoihin aikoihin. Ehkä ne nyt kitut, joku Starcrafti nyt vielä varmasti niin kuin porskuttaa vielä pitkään ja Dota ja nää. Mut se ei oo enää se sama genre. Ei, ja sit tosiaan Dota on, se on oma pelikentänsä. Niin, se syntyi sieltä. Niin. Kuin tulee Warcraftin niin. Kautta. Ja sit niin kun, jos miettii niin kun, siis sitä niin kun mun mielestä se graafinen ulkoasu, vaikka sitä ehkä vähän vähätelläänkin, niin kun sitä resettinappulaa painettiin sillä alkupään polygonipelit, se on ihan sama kuin katsois näitä kolmevärisiä CGA-grafiikoita. Sä niin kun ikään kuin joudut aloittamaan alusta koko sen niin kun graafisen ulkoasun. Sen takia Grim Fandango on hyvä esimerkki juurikin siitä, että siinä on ymmärretty se, että oikeasti meillä on käytettävissä
150 polygonia per hahmo. Kyllä. Maksimissaan. Kyllä. Se on jo aika liberaali määräarvio. Kyllä. Et jos puhutaan, että niitä on muutamia satoja yhtä aikaa ruudulla, et kun meillä on useampi hahmo. Kyllä. Ja useampi animoitava juttu, niin se on ymmärtänyt sen täysin, koska jos niillä samoilla polygonimäärillä pitäisi rakentaa uskottavan näköisiä inhimillisiä, inhimillinen on väärä sana, koska kalaveerat on hyvin inhimillisiä Grim Fandangossa, mutta aidon näköisiä, oli ne sitten niinku aidon tai edes Monkey Island, niinku sarjakuvamaisen aidon näköisiä, niin ollaan niin pienissä määrissä, että se on tosiaan verrattavissa niihin CGA. On. Ja ton niin kun sprite-pohjaisen seikkailupelin tuotantoarvojen huippuhetki on Monkey Island 3. Et siinä oli ihan niin kun semmoista, jos ei nyt Hollywood-tason animaatioita välidemoina, mutta se niin kun, et kun sitä peliä katsoo, niin kaikin mahdollisin tavoin huomaa, että nyt on niin kun tuotantoarvot on nyt niin kun jiirissä. Et rahaa ei ole säästelty, kun on tehty niin kun välianimaatiot itse pelin. Musiikit, vaikka ne ei olekaan ihan sitä niin kuin Monkey Island 2 sitä joustavuutta tai soljuvuutta, ei niin kuin tällaisella orkesterin musiikilla pysty ehkä saavuttamaan, mutta siitä huolimatta niin sen korvaa sitten se, että se on niin kuin oikeasti orkesterilla soitettu, eikä kukaan tyyppi ole synällä sitä naputellut, vaan siinä on ollut ihan oikeat soittajat. Niin, grafiikkaongelma on oikeastaan vähän kaksivaiheinen. Se suoraan limittyy siihen, että pelit kasvoi ja niiden hinta nousi niin korkealle. Kyllä. Jossa mennään juurikin se. Tokihan, jos 90-luvun lopulla olisi edelleen tehty niin kuin vanhaa VGA, siis 320-240 graafista, niin ei nekään varmaan olisi myynyt. Mä myönnän sen, että se vaati sen 10 vuotta, melkein 15 vuotta siihen väliä, ennen kuin ne pystyy tulemaan tavallaan samalla tavalla uudestaan, kun nyt tehdään klassisen näköisiä uusilla ehdoilla, et ei ole paletti rajoituksia tai muuta vastaavaa. Sehän oli esimerkiksi sit myöhemmin Thimbleweed Parkin, niin niillä oli se, että kun pikselimäärät oli, niin kun resoluutio oli rajattu vanhaan, mutta et sillä, että ei meillä ole mitään ongelmaa käyttää kaikkia 16 eri isoja väriä ja uusia valaistusefektejä ja muuta, miksi me ei käytettäisi niitä. Ei. Ensin siirryttiin, että jos kaikki ei tietenkään tehnyt FMVtä, koska FMVtä teki vaan ne, joilla oli rahaa. Niin, ja siellä mutta kaikkien piti ensin siirtyä SVGA:han. Se, että sä teet 320-240 tai 640-480 on yhtäkkiä sulla ruudulla nelinkertainen määrä pikseleitä. Kyllä. Ei voi sanoa, että nelinkertainen määrä piirrettävää, mutta se, että jos kuva näyttää piirrosanimaatiolta, niin sen pitää myös niinku freimimäärissä näyttää. Kyllä, sä et voi tehdä sitä niinku mitenkään uskottavasti niin, että se hahmo tekee semmoista niinku kilikali-animaatioa siinä, vaan sen pitää oikeasti niinku soljua sen toiminnan. Jep. Ja kyllähän se, niinku, että jos miettii, että millaisia noiden pelien myyntiluvut oli silloin, että muistaakseni LucasArtsilla myydyimpiä pelejä, jos ei peräti se kaikkein myydyin, oli toi just Full Throttle, ja se myi 1 000 000 kappaletta. Joo. Mun mielestä jotain sellaista. Phantasmagoria myi kanssa 1 000 000 verran. Mut se maksoi vissi jotain aivan mieletöntä. Niinku siis ne, et se, et vaikka ne niinku myi paljon, niin ei ne sit kuitenkaan niinku, et se valmistaminen maksoi niin saakelisti. Ja mulla on sellainen muistikuva, että Phantasmagorialla nimenomaan olisi ollut ihan hirveä mainosbudjetti. Siis sitähän rummutettiin ihan raivona. En mä muista sitä budjettia aikalaisena, mutta mulla on sellainen muistikuva, että sen mainoksia olisi, niin kuin, olisi törmännyt, koska puhutaan ajasta ennen internettiä reilusti. Kyllä. Okei, netti oli, mutta niin kuin, nykyistä internettiä. Ei siihen aikaan ole televisiossa näytetty, ehkä ne on sitten ollut lehdissä tai muuta, mutta niin kuin, että jotain ihan erilaista rummutusta siinä on ollut kuin muissa. Ja sitten se vielä niin kuin tavallaan, että kun ei oikein niin kuin tiedetty, että mihin suuntaan se lähtee, se homma kehittyy. Että se oli ehkä se niin kuin varman päälle pelaamista, että niin kuin nyt on budjetit ja ennen kaikkea niin kuin se kapasiteetti, että meillä on CD-ROM, kyllä, johon mahtuu niin kuin yhdelle rompulle mahtuu niin kuin 700-kertainen määrä, tai no ei nyt ihan, mutta liki niin kuin mitä disketillä. Niin, ja iso osahan sitten meni ensi alkuun ääneen, että kun tämmöinen kapasiteetti on, niin miksei nyt ensin puhuta ne, ja sitten tuli se video. Mutta jos me nyt mietitään, että niin kun
nämä 3D-räiskinnät ja tällainen nopeatempoinen, se oli yksi aspekti. Sitten niin kuin grafiikkojen muutos, kustannukset per tuotto. Ainakin toi Scott Murphy, tämä toinen Space Questin kehittäjistä, niin se sanoi just sitä, että se koki niin kuin siltä, että mitä paremmin ne menesty, niin sen enemmän ne saa lokaa niskaan. Et kun pelien tuotanto kesti, vaikka ne tiimit oli pienempiä, niin ei niitä pelejä sitten kuitenkaan, ne oli kuitenkin sellaista marginaalitouhua verrattuna nykyiseen. Mm. Et joku voisi jopa sanoa tavallaan, että ei seikkailupelit mihinkään kuollut. Niin kuin keskimääräistä seikkailupeliä myydään varmaan tänä päivänä suunnilleen jopa enemmänkin niin kuin lukumäärällisesti kuin silloin. Mutta mulla ei mitään hajua määristä, mutta siis voisin kuvitella, että joku Life is Strange esimerkiksi on myynyt ihan varmasti, siis isompia määriä. Ihan varmasti niin kuin lukumäärässä, mutta sitten niin kuin markkinakin on muuttunut aika olennaisesti. Et jos niin kuin Lukas alkoi sillä, siis, että niin kuin ensi alkuun ei tehty sitä Star Warsia, vaan se teetettiin ulkopuolella, joka sitten koitui olemaan se siunaus, koska sitten syntyi Maniac Mansionit ja Monkey Islandit, Ron Gilbert sen silloin joskus muotoili, ja sittenhän se tosiaan, kun siihen Star Warsiin rupesi taas palaamaan se paine, niin sitten tuli enemmän Star Wars-pelejä yhden vai kahden vuoden aikana, kuin mitä Lukas oli julkaissut seikkailupelejä. Kuulitte tämän täällä ensimmäistä kertaa, Star Warsin prequelit tappoi seikkailupelit. Kyllä, nyt te sen tiedätte. Näin se, no niin, turha tästä enempää jaaritella saakeli. Mutta niin kuin, tavallaan, että se sellainen, että kun se taidemuoto lakkasi olemassa niin kuin puuhastelua ja siinä rupesi oikeasti liikkuu isot rahat, niin se sellainen varman päälle vetäminen, niin kyllähän sekin oli yksi syy. Kyllä. Et, tavallaan mä en tiedä, olisiko sitä voinut välttää mitenkään silloin, koska markkinat on mitä on ja yleisö haluaa mitä haluaa, mutta niin kuin näin jälkikäteen sitten, kun näkee, että mihin on uuden heräämisen myötä menty, niin jotenkin kuvittelisi, että sieltä olisi kyllä löytynyt jotain. Niin kuin ja niin, siis löytynyt jotakin tapoja. Niin, ja kun miettii, että pienestähän se on niin kuin kiinni, että jos tuossa Ken Williamsin uudessa kirjassa mainitsi just tämän, että silloin olisi ollut mahdollisuus ostaa id Software, silloin kun Doom oli vielä niin kuin ikään kuin lapsen kengissä shareware-osastoa, niin se kaatui just johonkin tämmöiseen ihan pikkuseikkaan. Tätä en nyt, en tarkistanut tässä välissä, mutta se oli jotakuinkin näin, että ne halusi, että se summa oli ihan ok, mutta ne halusi vaan 500 000 käteisellä niin, tai niin kuin rahana etukäteen, että ei osakkeina vaan rahana. Ja se ei käynyt Sierralle ja sitten se kauppa hyytyi ja no, loppu on historia. Loppu on todellakin historia, vaikka siis Ken Williams sitten vähän niin kuin paikkasi sen siinä, kun ne jakeli ton Half-Lifein, mutta kyllä mä luulen, että se olisi mennyt vähän eri suuntaan. Mutta kukaan ei sitä tiedä, se on spekulointia. Ei. Ja sitten taas, kun jos ajatellaan, että kuolema tuli kun tuli, niin mikä kuolema se sitten loppujen lopuksi oli? Niin. Että tossa, jos ajatellaan, mä nyt on tietysti yksi ihminen, mutta esimerkiksi mitä noissa mun listoissa, siellä oli Gabriel Knight 3 suhteellisen korkealla. Siellä oli Grim Fandango suhteellisen korkealla. Siellä oli Longest Journey suhteellisen korkealla, jotka on kaikki siis. Grim Fandango tuli ensimmäisenä 98, nämä kaksi muuta 99 loppuun. Syberiat, jotka multa karsiutui sen takia pois, että ne oli niin sanotun kuoleman jälkeen. Ensimmäinen on ilmestynyt 2002, jälkimmäinen 2003 tai 2004, mä en muista varmasti kumpi. Ja sehän on siis niin kuin yksi tarina. Ensimmäinen jää ihan vaan niin kuin seinään, se vaan yhtäkkiä käytännössä loppuu, mikä on niin kuin tosi jännä näin jälkeenpäin ajatella, että niin kuin se on se klassikko niistä tavallaan. Ja se on yksi tarina. Yhtäkkiä 3 tuli 2016 tai jotain siihen suuntaan, mitä mä en ole pelannut. Se ei saanut kovin hyviä arvioita. Mutta mikä viittaa jo jotenkin siihen, että jos 1 ja 2 olisi ollut aikanaan, kyllä mä luulen, että ne otti omansa takaisin. Ne ei ottanut ehkä niin paljon, että 3, tai sitten se ei haluttu tehdä 3, koska 2 on mielestäni hyvin lopullinen. Siis
se loppuu se tarina siihen. Mä en tiedä, mitä siinä kolmosessa on. Mä en pelannut sitä. En mä ymmärrä, miksi sille on täytynyt 10 vuotta myöhemmin yhtäkkiä tehdä niinku kolmososa. Miksi? Mut niinku selvästi sille on nähty siinä vaiheessa, että ehkä on saatu idea niinku jatkosta. Mut jos ne 2 ensimmäistä olisi ollut ihan hirveitä floppeja, niin tuskin sitä olisi ruvettu tekemään vaan sen takia, että Sokali halus, että niinku mulla olisi nyt idea jatkoon. Tälle pelille nimenomaan. Niin, koska se on kuitenkin ollut, se on ollut tekemässä seikkailuja sinne välissä. Joo. Ja siis näihin kuolinsyihin yksi tässä usein mainittu peli, niin yksi artikkeli oli, missä olikohan Grumpy Gamer vai mikä, niin sanoi, että seikkailupelit kuoli tämän Gabriel Knightin kissan hännästä vetästyn viiksi episodi. Eli se edellisessä videossa tosiaan käsiteltiin paljon tarkemmin tämä huono putsle, missä Gabrielin pitää hankkia tekoviikset kissan hännästä 2,5 teipillä. Niin kun, et se hetki oli se, milloin seikkailupelit kuoli. Ehkä menisi niin pitkälle, mutta... Ei, ja varsinkin kun se, että kun ne rupesi tekemään kolmosta. Mm. Kuten siinä aikaisemmassa videossa käy ilmi, niin tämä on täysin niin kuin kiireessä jälkikäteen pultattu putselle. Se ei ole varsinaisissa design-dokumenteissa ollenkaan mukana. Silloin kun ne alkoi tekemään koko peliä, niin ne tiesi alkavansa tekemään. Siis se kesti 2 vuotta, muistaakseni se devi. Nämä tiesi alkavansa tekemään viimeistä Gabriel Knightia, Sierran, jos ei viimeistä, niin aivan niin kuin viime hetken viimeisiä seikkailuja. Kyllä. Niin ei se niin kuin sit siinä vaiheessa yllätyksenä kyllä tullut siellä päädyssä enää siinä vaiheessa, että näin käy. Joo. Ja sitten niin kuin, no, kun Lucasin loppui nämä seikkailupelihommelit, Ron Gilbertit oli lähtenyt aikoi sitten ja Tim Schaferit ja muut niin omille teilleen, niin toi Sam & Max taisi olla ensimmäisiä semmosia niinku revival-hommia. Et... Joo, se tuli 2006, niin, Telltale oli tehnyt ne Bone. Joo, eli Telltale oli niinku se, että jos niinku siellä pimeydessä alkaa se kipinä värskymään, niin se oli sit se Telltalen kipinä. Et sehän on niinku se, mihin vanhat lukasilaiset, jotka halus vielä jatkaa, niin nehän sen perusti. Ja nyt en muista niiden nimiä, koska ne Telltalen perustajathan ei ollut mitään niin kuin... Ne ei ole mitään näitä isoja nimiä. Ei, vaan ne oli vaan niin kuin niitä, jotka oli työskennellyt niiden parissa. Ja nehän teki lisenssillä Monkey Islandit. Nää. Kyllä. Mutta Sam & Maxin ne teki, koska siis Steve Purcell, joka piirteli ne sarjakuvat, niin se sai ne lisenssit takaisin, ne vanheni ja siirtyi takaisin sille. Niin mä en ole niitä uusia Sam & Maxia pelannut, ja siihen on jälleen se syy, se graafinen staili. Koska siis Sam & Max, se alkuperäinen, se on jotenkin niin herkullisen, täydellisen sarjakuva-adaptaation näköinen peli, että mä en jotenkin niinku sietänyt silmissäni niitä pallopäämakseja ja sämejä. Mä oon pelannut niitä on 3 kautta. Joo. Mä oon pelannut sitä 2,5. Et mulla jäi se 3. En tiedä mistä syystä aikanaan kesken. Joo, se ei laadus ei ollut mitään valittamista, että ei minkään sen takia. Mulla ei ollut sen kanssa ongelmaa, siinä helpotti huomattavasti se, että toisin kuin Monkey Island 4, jossa siis sehän ei ollut 3D. Siinähän oli ainoastaan hahmot niin, 3D. Jotka, niin siinähän on esirenderoidut taustat, jotka on vaan kammottavaa, hyvin yksinkertaista 3D:tä. Ja sitten taas Sam & Max, Season 1, joka tuli sitten sen 6 vuotta myöhemmin. Niin. Siinä helpottaa se, että kun se on oikeata 3D:tä, sä annat huomattavasti paremmin anteeksi, kun sä näet, että se koko helahoito on liikkuvaa. Niin kuin, että se, että siihen on syynsä, minkä takia tässä nyt on vähän vähemmän näitä polygoneja. Joo. Ja sit niinku tavallaan ehkä se, mikä yksi kuolinsyy jälleen kerran, niinku, mikä on sit taas Telltaleillä hieman niinku, koska Telltalehän, sekin meni multiin tossa 2 vuotta sitten, kyllä, mutta se elvytettiin. Ja Telltale sortui mun mielestä siihen samaan, mikä niinku seikkailupeleissä oli, että ei ehkä niinku riittävän rohkeasti uskallettu tehdä sit sitä uutta, niinku, että niinku fanit teki esimerkiksi näitä niinku VGA-remakeja näistä vanhoista, koska SVGA-remakeit tarvii niinku kokonaisia studioita, mutta VGA-remakeit pystyy pienet tiimit tekemään.
niin Scott Murphy muistaakseni sanoi jotenkin kans jossain haastattelussa, että kaikella rakkaudella, mutta hän ei niinku kiinnosta nämä tämmöiset uudelleen lämmittelyt oikein. Että pitäisi niinku katsoa eteenpäin ja mennä eteenpäin. Että hänen yksi, niinku, siis nyt voit laitan sanoa hänen suuhun, mutta niinku, että yksi syy siihen, että ne kuoli, oli se, että niinku elettiin niitä kunnianpäiviä. Sen sijaan, että olisi oikeasti rohkeasti lähdetty uusia franchiseja tekemään. Mutta toi on ehkä, toi franchise-asia on ehkä enemmän se, että se on piinaa koko viihdeteollisuutta. Joo, enemmänkin. Ja sitä, että niin kuin rullataan samoja ja elvytetään ja tehdään jatkoa siihen 25 vuotta sitten tehdyille elokuville. Kyllä, ja sitten niin kuin, en mä tiedä. Jotkut on onnistunutkin ihan hyvin. No, sanoppa. Blade Runner muun muassa. Mä tykkäsin kovasti, mutta no, ymmärrän, jos hyvä. Ei kyllä tykkää. Kyllä se oli ihan hyvä. Troni oli hyvä, mutta toisaalta se on sit taas jo niin vanha, eikä koskaan saanut semmoista niin, samaa, se että se on kulttielokuva, niin. Se ei ole niinku samalla tavalla iso leffa niin. Kuin moni muu, niin se, siinä ei ole tavallaan, siinä on erilainen painolasti. Kun se, että sitten Telltale, niin kun ne sai sen Walking Dead-hittinsä, mikä oli se niin kuin niiden se, että se, no Walking Dead nyt on oma, siitä nyt voisi puhua, että Walking Dead ylipäätänsä on niin kuin se franchise, mikä niin kuin toisti sitä samaa juttua ja toistaa tavallaan edelleenkin. Kyllä. Se ei nyt vielä suostu kuolemaan, vaikka se nyt on. Käsittääkseni nyt loppuu. Niin tämä, mutta sitten alkaa spin-offit taas niin, ja jatko-osat ja näin. Kyllä, että, et, mutta, niin kuin, Frankku ei kuole mihinkään. Niin ja sitten kun puhuttiin tästä just tästä Supernaturalista, niin sitäkin on 15 kautta tehty. Kyllä, kyllä. Mutta niin kuin, et vähän niin kuin Telltalekin, niin vaikka se nyt sitten sai ne uudet omistajat, mutta kun se yritti sitä samaa kikkaa, sillä ei ollut ehkä niinkään se Walking Dead, vaan se niiden genre, joka oli se, että putslet ei ole se niin kuin, ei Walking Deadin jälkeen, että tosiaan noihan on ihan, ne on ihan rehtiä point and click -seikkailua, on Sam & Maxit vielä. Joo. Toi on aika pitkälti, mä en ole pelannut sitä, mulla on se kyllä vissiin. Toi Back to the Future. Se joo, jakaa ilmeisesti mielipiteitä muuta vähän, mutta käsittääkseni se on vielä aika seikkailua. Aikaseikkailua kirjaan. Jurassic Park taisi olla, tuliko se ennen ensimmäistä Walking Deadia? Se oli mun mielestä niitten ensimmäinen tämmönen niin kuin enemmän quick time. Joo. Kyllähän siinä ensimmäisessä Walking Deadissa ainakin vielä on vähän niin kuin seikkaa, mutta siis se on niin kevyttä. Niin kuin siis siinähän nimenomaan se niin kuin siinä sen Walking Deadin lautasella ne se seikkailupeliosuus, että sä yhdistelet esineitä, niin se on se hernepino siinä. Tai ehkä jopa perunat. Mutta se pihvihän on sitten kyllä. Se niiden hahmojen ja ne päätösten tekeminen. Kyllä, kyllä. Ja siis tavallaan mä niinku kyllä on sitä mieltä, että se on oikea ratkaisu. Et se on oma genrensä. Se ei, se ei niinku tavallaan ole seikkailupeli, mutta se on niinku tietyllä tavalla, mutta ne putslethan on niinku aivan höyhenen kevyitä. On. Siinä. Mulla suurin ongelma on se, että kun sun on, annetaan ratkaisuvaihtoehdot ja niinku tommosessa tietysti kun ajetaan tilanteeseen, niin tavallaan ei kirjoiteta sitä niinku. Tulee aina se, että miksi mä voin tehdä sitä kolmatta vaihtoehtoa. Yeah. Että kun se täytyisi tavallaan kirjoittaa niin, että sulla ei voi olla, että sulla on syy, minkä takia tätä kolmatta vaihtoehtoa. Että miksi mä voin vaan pelastaa, miksi mun täytyy valita kumman mä näistä pelata. Miksi mä voit vaan niinku tehdä tuota kolmatta vaihtoehtoa niin, tässä keskellä. Niin, tai unohtaa molemmat tavallaan. Niin, että siinä on niinku, sä meet tarinan ehdolla, että se on juna ja saat sen junan kyydissä ja jossain vaiheessa niinku joku kääntää vaihdetta, mutta se ei ole sillä lailla niinku vapaa se. Mä pelasin sen ensimmäisen kauden ja sen 100 Daysin, mikä on se sen pikku lisäri ja ei mulla ole tarvetta pelata. Ja mä en ole Walking Deadin fani muutenkaan, mä en hirveästi piittaa zombeista, niin se hiukan vielä lisävaikuttaa, mutta ymmärrän, siis ja itellä taas mä niinku dikkaan Walking Deadit niinku pelinä ja sarjana, niinku tosin nyt viimeiset kaudet, en oo kattonut enää kahta viimeistä kautta telkkarista. Mutta pelasin kaikki Walking Dead, nää Telltalein olen pelannut ja olen ollut kaikkiin aivan tyytyväinen. Mä tykkään sit Telltalein kaavasta, mutta kun se on se Telltalein kaava, niin vähän sama kuin noissa seikkailupeleissä, niin ehkä niinku, jos tätä nyt haluu jatkaa tätä ajatusta tästä kaavasta, niin kyllähän niinku räiskintäpeleissäkin on kaava, että sä ammut kaikki ja painat nappia.
Mutta aikaisemmin, niin kuin Doomissa sun piti etsiä sininen ava, että sä saat sinisen oven auki. Niin kuin nykyään sä oot, niin kuin, no en mä noita uusimpia räiskintöä hirveästi pelaa, mutta nehän on enemmän semmosia niin kuin pelattavia välidemoja pitkälti. Joo, en siis se, että jos sanotaan joku tommoset, vaikka nyt Godit tai Battlefieldien niin kuin yksi eri kampanjat, niin nehän on nimenomaan, sä katot blockbuster-leffaa, niin, tai, just, tai pelaat blockbuster-leffaa, kyllä. Sanotaan näin päin, jolloin niin kuin se ei ole pelkkä se ampumis. Vaan niin siinä on pointti, niitä, joo, niin, kyllä. Että se, että jos me tehtäisiin uudestaan ja uudestaan ja uudestaan vaan Doomia niin kuin vanhaan malliin tai muuta vastaavaa sellaista, missä se, niin kuin se ampuminen on se koko pihvi. Kyllä. Se on myös perunat. Niin. Se on ehkä se pieni porkkanaraaste siellä kyljessä on jotain muuta. Mutta niin kuin, että se on se koko lautanen on sitä niin kuin pelkkää räiskintää. Kyllä. Niin kyllä mä luulen, että siellä mentäisiin aika samoilla linjoilla sit siinä. Se on ihan mahdollista, niin kuin, mutta niin kuin, että mikä siis... Mikä seikkailupelien kohtaloksi koitu, niin se ei ole kuitenkaan koitunut niin kuin räiskintäpelien kohtaloksi. Ei, mutta toisaalta jos... Nippa nappa. Koska jossain vaiheessa sekä vihreä ruskea militaariräiskintä, tai siis niin kuin Marin räiskintä, että sit niinku tommonen perus toista, kaikki teki toista maailmansotoa silloin niin teki, niin vuosituhannen vaihteen jälkeen. Kyllä. Ja siihen tuli selvä ähky. Meillä oli sekä Kodi teki, Medal of Honor teki, Baffa teki. Kyllä, niin tuli. Ja niinku sitten oli ne kaikki tuubis. Miljoona pienempää halvalla tehtyä kloonia. Kyllä. Jonka jälkeen sitten ruvettiinkin meneen avaruuteen ja muualle, kun Halo oli oikeastaan ainoa, mikä se teki sitä vähän aikaa. Niin, Halo oli se, niin kuin Halohan oli monelle, niin kuin, no kun Xbox tuli, niin se oli niin kuin Halo on. Kyllä. Niin kuin räiskintäpelit käytännössä. Niin jos ei siitä olisi tajuttu tehdä sitä korjausliikettä, niin en tiedä olisiko, no vaikea se on tietysti, se on niin paljon... Tuommoinen niin menevä refleksitouhu, se myös osuu ihan eri hermoihin toki, kun tuommoinen hidas pohdiskelu niin kuin ei millään tavalla negatiivisesti sanoen. Mä pelaan itse nykyään lähinnä räiskintöjä. Joo. Mutta et tuskin se sitä tappanut olisi, mutta saattaa hyvin olla, että niin kuin olisi ollut myös muutama vuosi vähän heikompaa. Niin ja siis nykyajan skidithän pelaa kännykällä pitkälti, että tämmönen niin kun konsolipelaaminen, joka löi itsensä läpi silloin niin kuin pleikkari kakkosen aikaan ja vieläkin niin kuin nyt sanotaan, että varmaan en nyt tiedä, mutta että mun perustuntuma on, että Switch on tällä hetkellä se kaikkein kuumin konsoli, vaikka nyt onkin siis pleikka vitonen ja Xbox Series X, typerin nimeminen ikinä. Tulossa ihan näin näppäimmillä ulos, eli tää video vanhenee hyvin huonosti kyllä, koska me ei ole vielä julkaistu ja me ei nyt oikein tiedetä, että mitä sieltä on tulossa, mutta niin kun, vaikea mun jotenkin kuvitella, on pelaaminen sen verran massaviihteeksi muuttunut, että joku Quest for Glory 2 niin kun julkaistaisi tänä vuonna, niin... Niin en minäkään sitä pelaisi. Tuleehan seikkailu... Ja siis nyt mennään niinku tähän elämäkuoleman jälkeen osastoon. Että näitä fanipelejähän syntyy koko ajan. Niitä tehdään niinku Jack McCrackenista on tehty. Montakin faniprojektia. Ja nää oli myös semmosia, mitkä kanto tosi paljon sen löysän ajan yli. Kyllä. Et silloin oli käytännössä nykyinen fani... projektikulttuuri syntyi vuosituhannen vaihteen jälkeen. Osittain tietysti vastavuoroisena juurikin siihen, että kun ei tuu, ei tuu. Sitten itse. Kyllä. Ja sit... miljoona ilmoitettiin ja niistä toki 999,992 ei ilmestynyt koskaan, koska yllättäen pelien tekeminen on vaativaa ja siihen vaativaa. Menee aikaa. Mutta et esimerkiksi nykyään siihen käytetyin kieli, joka on AGS, eli Adventure Game Studio, joka on hyvin skummi tyyppinen ratkaisu, niin se on silloin, se on itse asiassa varmaan 90-luvun puolella alkanut jo, ja se oli niin kuin alun perin tehty, niin kuin että voit tehdä agi
tyyppisiä juttuja. Se on siitä kehittynyt aikanaan, kun me on tehty oma peliprojekti, niin se on tehty Agastilla, joka oli vastaava, hiukan kehittyneempi silloin hetken, jonka takia me tehtiin se sillä. Mutta se sitten sen kehitys loppui tosi nopeasti. AGS porukuttaa edelleen, sitä on 20 vuotta kehitetty. Alkuperäinen kehittäjä, se on siis täysin freeware tavara. Alkuperäinen kehittäjä pisti sen open sourceksi joskus vajaa 10, reilu 5 vuotta. Voi hyvin olla toista kymmentä vuotta. Sanotaan, että 2010-2012 välillä. Voi mennä paljonkin vikaa. Pisti sen open sourceksi, että niinku hei, community, niin kuin jatkakaa kehitystä, hänellä ei ole aikaa, yksinkertaisesti enää, ettei hän halua istua tämän päällä millään tavalla. Community otti omakseen ja jatkanut kehitystä aktiivisesti sen jälkeen. Se on hyvin helppokäyttöinen, varsinkin tänä päivänä, se oli silloinkin. Siellä on harrastelijapelejä, siellä on tosi paljon laatutavaraa. Ja sitten esimerkiksi meillä on kokonaisia indie-studioita, jotka tekee käytännössä vallan sillä. Esimerkiksi Vajitai Studios, joka siis on tehnyt Blackwell-sarjan. Ne tekee käytännössä vallan sillä. Niillä on sitten niin kun kovat graafikot, niillä on kovat käsikirjoittajat, designit niin edespäin, mutta siellä on käytännössä tää alla. Kyllähän, ja siis sit just nämä niinku faniprojektit, niillähän on niinku mahdollisuus breikata aika vahvastikin, riippuu just, että et jos nyt mietitään vaikka jotain niinku tämmösiä, mikä nyt, no siis tää Early Access-juttu, mikä alkoi joitain vuosia sitten, että pelit julkaistaan niinku Kickstarterilla ja sitten heti ekasta pelattavasta demosta niin alkaen, niin se on kaikilla tarjolla, niin joku niinku Subnautica on esimerkiksi sellainen, että siinähän on kans aivan hirmuisen pieni tiimi. Joo. Ja aivan niinku uskomattoman hyvä peli, mikä on niinku tehty tälleen just niinku pienellä nyrkkipajameiningillä, että on se niinku mahdollista. Ja niinku, et sulle ei tarvi olla mitään jättikoneistoa siinä taustalla, mut siitä huolimatta niin näissä tämmöisissä seikkailupelien VGA-versioineissa ja tämmöisissä, niin siis tietyllä tavalla sen niinku genren rajat tulee sitten niinku näkyville. Tulee. Jossain määrin. Mut siinä on myös tosiaan se, että jos puhutaan niinku esimerkiksi, että tehdään VGA jälkeen, no osa käsittääkseni myy hyvin. Siis mitä noita tulee niinku ihan niinku kaupallisia ja omaa IP:tä, että ei puhuta niinku fanityöstä, vaan niinku semi-retroluukista, niin sehän on se, että jos puhutaan semmoista pikselimääristä, niin tärkeämpäähän niinku ihmiset tekee täyspäiväistä duunia ja peleillä on järkevät kehitysajat, niin yhdestä kahteen graafikkoa pystyy pyörittämään niin, sellaista. Niin pystyy, nimenomaan. Kunhan niillä on se niinku taito siitä, että ne pystyy tekemään hyvin sitä pikseligrafiikkaa, niin siitä, että ne pystyy tekemään nimenomaan sitä hyvin. Ne pystyy pienellä pikselimäärillä kuvaamaan helposti asioita. Niin. Koska kuten sanottu, siinä on aika vähän pikseleitä sitten taas toisaalta, jolloin yksi ihminen, joka on osaava, pystyy tuottamaan paljon sitä materiaalia. Sulla voi olla huikeeta määrää animaatioa, koska sulla on animaatioresoluutio pienempää. Kyllä. Ja en mä niinku et on näitä VGA-versioita, mitä on niinku fanivoimin tehty, mikä on niinku vaan käytännössä niinku yritetään kääntää se vanha peli. Ei se ero siitä, mitä Sierralla tehtiin 90-luvun niinku alussa, että otetaan joku King's Quest 1 tai Space Quest 1 ja tehdään sitten se VGA-versio. Sillä erotuksella tietty, että se oli niinku rahallista liiketoimintaa. Mutta jos on niinku samat työkalut käytössä ja niinku nykyään, siis internethän oli niinku iso juttu tietenkin, että pystyt tekemään tiimeille, jotka on ympäri maailmaa, niin näitä prokkiksia, niin et, kun siinä ei ole deadlinea ja siinä ei ole sitä semmoista niin kuin rahallista panosta siinä hommassa, niin se on niin kuin kaksipiippunen miakka. Et sä mitään menetäkään muuta kuin aikaa ja niin, sit hommat venyy. Kyllä, ja sit se saattaa, niin kuin se voi breikata, todennäköisemmin ei breikkaa, mutta niin kuin jos miettii näitä niin kuin Sierran vanhoja staroja, niissähän on niin kuin, siis käytännössä kaikki on vielä elossa. Et ne on syntynyt 50-luvulla, melko lailla poikkeuksetta kaikki, 50-60-luvulla. Ja ne oli silloin Sierran ja Lukasin alkuaikoihin sellaisia parikymppisiä tyyppejä 80-luvulla. 70-80-luvulla, niin kyllähän ne joutuu yrittämään ihan samalla lailla kuin, niin kuin muutkin tällä hetkellä. Tämä Space Venture, joka on niinku
niin kuin Space Questin tämmönen niin kuin henkinen jatko-osa. Niin sitä on työstetty 8 vuotta. Sitten Corey ja Lori Cole, ne pukkas pihalle sen Hero Youn, joka on niin kuin tämmönen henkinen jatko-osa Quest for Glorylle. No. Oliko se semmonen, mikä piti kans olla joku episodin juttu ja siitä tuli ensimmäinen episodi eikä koskaan? Se on mun mielestä jo jossain vaiheessa oli puhetta, että siitä piti olla niinku, että se ensimmäinen osa on niinku tämmönen niinku rogue, elikkä varassa ja sit siitä tulee jatkoja, mut ei vissiin tullu. Kun tavallaan kun nehän joutui sit kehittämään sen koko infrastruktuurin uudestaan, että Sierra niillä oli iso pelitalo, missä oli markkinointi ja graafikot ja kaikki, niin joutui niinku, että okei, että sä voit kerätä 500 000 tai 1 000 000. Joka tuntuu isolta summalta rahaa, mutta kun sun pitää toimittaa valmis pelituote, niin se ei olekaan enää niin helppoa. Ja sit se, että no, sä oot nähnyt Trainspottingin varmastikin, tai varmaankin. Joskus siis, niin, vuosia. Kyllä, niin siinä Sick Boy sanoo Rentonille, että Sean Connerylle oli se, David Bowiel oli se, mutta ne menetti sen. Tavallaan niinku, että... Noin 2 kundia Andromedastakin niin sanoi, on niin kuin monta kertaa sanonut, että Space Quest 4 oli heidän magnum opus. Joo. 5:n teki Mark Rowe ja 6:ssa oli sitten Scott Murphy. Ja sitten nyt ne on työstänyt sitä seuraavaa osaa, mutta ei siitä niin kuin tule valmista. Siinä on paljon henkilökohtaisia niin kuin terveyteen ja perhejuttuja. Joo. Et, kun on 3 hengen tiimi, niin jos toinen joutuu saattohoitamaan äitinsä tai yksi niistä, niin se pikkusen niin kuin saattaa tökätä sitä hommaa. Ja kun ne nimenomaan teki sitä silleen niin kuin nyrkkipajameiningillä ja tekee edelleenkin, niin se, kun sä teet niin kuin polygonipohjasta, niin kuin, että sä et tee sillä agilla. Siis pelimiesliikehän se olisi ollut, että ne olisi tehnyt agilla. Ne olisi tehnyt uuden Space Questin niin kuin vittu tällä vanhalla stylella. Mutta kun ne nyt yrittää tuoda sitä nykypäivään, niin... No. Joo. Nimenomaan vanhoilla naamoilla on ollut hiukan sitä vikaa, Schaefferillä on sitä vikaa, että se ei ilmeisesti... Sen pitäisi vaan olla taiteellinen johtaja, jonkun muun pitäisi pyörittää sitä firmaa. Ei sen tunnu tulevan mistä, siis niinku... No. Mutta muilla, että ne tekee seikkailuja vanhoille seikkailupelipelaajille. Niin. Mä tykkäsin hirveästi Thimble Weed Parkista esimerkiksi, joka oli siis Gilbertin ja... Joo, se on mulla tuolla odottamassa pelaamista. Ja niin kuin. Mutta mä en ollut sen kickstarttaaja. Ja se menee lopussa niin metaks. Tämän enempää en sitä spoilaa, mutta se menee niin metaks niin kuin sen tilanneille, että niin et mä en selvästikään kohderyhmää tässä. Niin okei, okay. No se on jo kyllä aika kova, jos... Ei se huono ole se loppu missään nimessä, mutta se niinku... Tää on tehty selvästi niille, jotka tämän tilasivat. Joo. Ja tosi monella muullakin tuntuu olevan just sitä, että koitetaan niinku tavallaan lämmitellä sitä vanhaa. Voisi tehdä jotain... Ei tarvitsisi tehdä niinku... Menisin sanoa, että voisi tehdä jotain uutta. Menisin korjata sen, että ei tarvitsisi tehdä niin kuin jotain uutta välttämättä. Siis yritän ajaa takaa sitä, että voisi miettiä jotenkin semmoisen, että miten sen vanhan toisi tavallaan sillä tavalla tähän päivään, että sitä saisi helpommin myytyä edes muutamalle 10 000 enemmän. Niin. Episodipelaaminen oli se, mitä ne kovasti. Sitä yritti kaikki. Sitä yritti kaikki, kyllä. Ja oli Kickstarterit ja episodipelaaminen. Mun mielestä kukaan ei oikein tehnyt sitä oikein. Niin, siis palataan tähän Walking Deadiin jälleen, niin jos mä olisin pelannut episodi kerrallaan, niin sit voi olla rajatapaus, mutta mä aina niinku käytännössä odotin, että vähintään niinku 3 episodia on tullut, että kerralla on, koska kyllähän ne lyhyitä oli, ja siis mä tavallaan niinku näen sen, että siinä haetaan sellaista TV-sarjamaisuutta, että niinku sulla on se, niinku sä engageat sun pelaajat pitemmäksi aikaa, että se ei ole sellainen huts läpi ja sillä selvä. Okei. Niin... Se on vähän
se on vähän, sun pitää oikeasti sen tuotteen pitää olla kunnossa siinä kohdassa. Joo, ja kun ongelma oli mun mielestä siis episodipelaamisessa oli nimenomaan se, nehän nyt alussa siis esimerkiksi Sam & Maxeja pystyy ostamaan yksittäisiä episodeja, myös sieltä keskeltä. Okei. Okay. Mun mielestä sä pystyy ostamaan yksittäisen episodin, niin kuin minkä tahansa niistä episodista. Sitten kun se oli ilmestynyt, toki. Ne tuli tipottaen 3 kuukauden, 4 kuukauden välein, mitä ne tuli. Mutta tota, siis pointti on se, että sä pystyt ostamaan season 1, 3 episodin esimerkiksi pelkästään. Ilman pelaamatta 1. Kyllä. Kun sitten taas myöhemminhän mentiin siihen, että sä ostat niin kuin joko koko seasonin, tai sitten monet, esimerkiksi Life is Strange teki sen mun mielestä, mä en ole ihan varma, oliko se alusta saakka, mutta ainakin jossain vaiheessa löi ekan episodin vallan ilmaiseksi. Joo, ja se tuntuu olevan ehkä, se on tää niinku Doom, tää shareware-malli, niinku tullut kyllä takaisin ikään kuin. Mut kun se oli just, että silloinkin niinku alussa, se on yksi peli, mikä on nyt vaan jaettu 5 osaan, jotta sitä voidaan tehdä tipottain, jotta meillä ei kestä 3 vuotta pistää koko peli ulos, niin, vaan meillä kestää niinku vähän vajaa 2 vuotta ensimmäiseen osaan, ja sitten me pudotellaan sitä pitkin poikin. Kyllä. Kun sieltä olisi varmaan löydettävissä semmonen, että niin kuin jokainen episodi olisi omansa. Niin kuin olisi semmonen 2,5 tunnin seikkailu. Meillä on nimenomaan sieltä, siis riivare- ja harrastelijapuolella on paljonkin semmosia siis niin kuin lyhyitä seikkailuita. Pohdin tuossa nimittäin, että joku esimerkiksi niin kuin Doctor Who olisi sellainen, mikä toimisi aivan loistavasti. Joka olisi 2,5 tunnin seikkailu ja tulisi vaikka 4 tai 5 kuukauden, 1,5 vuoden välein. Joka olisi aina se oma pikkuseikkailunsa. Sä pystyisit käyttämään ihan hirveän määrän niin kuin asetteja uudestaan, koska tardis olisi joka kerralla sama. Ja sit sä voisit, joku kerta sulla voisi olla eri tohtorin versio siinä, ja tardis vaan niin kuin uudelleen teksturoitas eri aikakauden tardikseksi ja niin edespäin. Sulla olisi muutama skene, missä pyörittäisi niitä. Se on muuten itse asiassa jännä, että Doctor niin, Whosta ei ole muuten tehty peliä. Mietin niin sitä kanssa, että niin nyt jos BBCllä joku tätä katsoo, niin tämän niin saa käyttää pensio ilmaiseksi, kunhan mä saan itse pelata ne ilmaiseksi kanssa. Ja mä en ole siis millään lailla niin Doctor Who-fani, enkä tunne tätä skeneä lainkaan, mutta nyt kun tämä tuli puheeksi, niin ihmettelen, että sitä ei ole, koska sillä on paljon faneja kuitenkin. Se. Seikkailupeleissähän oli myöskin niin tämä puoli, että niin kuin sitä mainitsit, eli että vakavasti otettava dramaattinen seikkailupeli, siinä niin kuin ne putsleen ratkaisumallit on hieman sidotumpia, että sä et voi niin kuin tehdä ihan samoin kuin Larryssä, sä voit niin kuin heittää vapaalle tai Space Questissä, mutta sitten jos sä yrität tehdä Gabriel Knightia, niin sä et voi niin kuin tehdä ihan mitä vaan niiden putsleen kanssa, että se vaatii aika paljon enemmän niin kuin suspension of disbeliefia se homma ehkä. Joo, se, että jos mulla on ovi, missä on lukko, siihen tarvitaan avain. Niin. Ja jotta sä saat sen avaimen, niin sun täytyy käynnistää joku generaattori. Ja generaattori tarvii polttoainetta. Niin jos nyt lähdetään siitä, että meillä on suhteellisen realistinen peli, niin se täytyy olla jotain suhteellisen realistista sen polttoaineen. Se täytyy olla kasoa tai siis ruokaöljy saattaa just mennä läpi, kun purkin kyljessä on niin kuin vaan, miksi tässä lukee, että extra flammable? Ja se on jo niin kuin, siinäkin mennään niin kuin tosi, että hiukan täytyy olla juttujen kieliposkessa. Mutta siinä vaiheessa, jos on nötköttipurkki, jossa lukee, että extra fat, joka menee sitten taas jo komiikkapelissä. Niin. Ihan ok, ihan sinne vehkeeseen. Siinä on rasvaa niin paljon, että se on käytännössä öljyä, sen joo, palaa ihan yhtä kyllä, hyvin. Kyllä. Niin se ei mene Gabriel Knightissa tai muussa vastaavassa ei, enää ei millään mene läpi. Se plus se, että jos on ovi, mikä tarvii avaimen, niin se avain voi olla aivan jotain muuta siinä vaiheessa, kun me ollaan komiikassa. Kyllä. Ja se voi olla tosiaan se se voi olla sen apinan häntä. Ja se, että niin kun kun sä teet niinku tavallaan sitä yhtä genreä, mihin niinku seikkailupelit haluaa just ehkä niinku tästä syystä, mistä mainitsit, niin hakeutua, eli siihen komediaan. Koska se antaa tekijöille huomattavasti paljon vapaammat kädet niinku käyttää ja vapauttaa se mielikuvitus. Niin kyllä se on hassua, että se tavallaan myös samalla kun se vapauttaa, niin samalla se myöskin sitoo. Että se sitoo sut tekemään näitä hassutteluja ja crazy juttuja. Sitten on niinku tämmösiä niinku poikkitaiteellisempiäkin kokeiluita, niinku Loom esimerkiksi.
Joo. Missä niin kun, mut Loom on myös ihan syystä niin kun aika sellainen uniikki tapaus siellä. On. Tietyllä ja senhän piti olla myös trilogia, no, aloitusosa, niin. Mutta niitä ei koskaan. Siitä oli muuten, oltiin tekemässä kans fani jatkoa, mikä olisi ollut Forge, muistaakseni. Joo. Olisi tutustunut niihin seppiin sitten siellä, minkä mestoilla käydäänkin kääntymässä siinä. Se, muistan nähneen sitä jotain kuvia, se oli ihan niin kuin, oli löydetty kyllä niin kuin oikea luukki ja niin edespäin. Joo. Todennäköisesti sitä ei hirveän pitkälle koskaan viety. Että. Ja siinäkin täytyy toki huomioida se, että siinähän on idea on se, että sillä soitellaan sillä sauvalla loitsuja. Siinä tehdään taikoja. Kyllä. Fantasiahan sekin sitten. Joo, että se, että tehtäisikö niitä taikoja sitten järjestelmällä eri värisiä kiviä loitsukirjan mukaan tai miten, niin tänne ei ole tarkoitus millään tavalla polkea Loomia. Loomi on hieno ja todella omalaatuinen teos, mutta se, että kun jos sanotaan, että siinä soitetaan asioita, niin se ei ole missään tapauksessa niin musiikillinen peli, mitä sitä voisi kuvitella, jos ei ole sitä pelannut. Kyllä. Toki se vaikein vaikeustasohan on se, että sun täytyy vetää se korvakuulolla, mutta niin kuin siitä huolimatta, että pointti on se, että sä soitat loitsuja. Joo. Ja siis mä haluaisin nähdä sen pelin kehittäjä, joka esittelee EA:n niin kuin sille johtokunnalle, että joo, mulla olisi tämmöinen peli, missä niin kuin pelaajan pitää korvakuulolta tehdä loitsuja silleen, että se peli ei niin kuin edes oikein jeesaa sua siinä. Sun pitää kuunnella, milloin tulee C, D, E ja toistaa se. Tuolla sun Xboxin ohjaamalla. Aattelitko ottaa tähän mitään saavutettavuusoptioita tähän sun peliin? Ei kun, tässä on yksi vaikeustaso ja pakko vetää korva kuulolla. Mut, no, se Loom jäi silloin ja Brian Moriarty, mielenkiintoinen pelinkehittäjä ja siis tossa The Witness-pelissä, en tiedä ootko pelannut, joka on siis puhdasverinen putsle 3D. Olen pelannut peli, jonka Steam-kuvaus sanoo, että joka arvostaa aikaasi. Niin. No, it doesn't. Nope. Se on kyllä ehkä sen. Et mä en ole ihan varma, että onko se niinku ihan puhdas. Onko se sama Moriarty, joka siinä puhuu? Brian Moriartyn tunnin pituinen luento löytyy sieltä pelin sisältä. Joo, se on juurikin se yksi, sorry, we spoil this thing. Se on juurikin se yksi putsle, mikä sun täytyy tehdä niin, että sun pitää niinku kesken sen viivan vetämisen kattoo se tunnin mittainen, se on 53 minuuttia tai jotain semmoista. Joo. Et sä voit vetää sen loppuun, kun se menee oikealle kohdalle se kuu siinä kuvassa. Melko yrjöttävää designia, mutta toisaalta se on vapaaehtoista. Et se on, sehän on niitä ekstra juttuja. Se ei oo pelin läpäisen kannalta mitenkään niinku vaadittu. Ei, eikä vaadittu edes niinku true endingiä. Joo, ja siis, no, The Witnessista voisi tehdä oman videon. Ja on tehty. Siitä löytyy aika hyviä YouTubessa. Kyllä, ja mä siis tavallaan Witness on ehkä jonkinlainen yritelmä tämmöisestä niinku seikkailupelistä 3D:nä, mutta se ei kuitenkaan sit ole sitä, vaikka se tavallaan on, mutta Witness niinku seikkailupelit ehkä on niinku määritelmällisesti sitä, että siinä on joku hahmo, jolla on joku tarina. Se joo. On myst-henkisyyttä ja Witnessin ongelma on se, että jos siihen haluaa jotain niinku, jos sitä haluaa ottaa tarinan ulos, niin se tarina on puhdas metanarratiivi. Kyllä, ja ihan niinku 100% kyllä. Niin täysin. Vaikka sä pelaat sen niinku true endingin tavallaan siinä, niin se on siltikin hyvin tulkittu. Ja nimenomaan niinku perusendingillä se ei edes käy ilmi, ei. Että se on tämä. Niin se on. Se on niinku sukua enemmän mysteille ja muille kyllä. Vastaaville. Mutta mystissäkin on jopa juoni. Niin. Ja tässä on tämmönen joku ihmeellinen eksistentiaalinen tunnelma joo. Koko ajan siinä päällä. Ja semmoista ei ole mun mielestä niin kuin siis noissa seikkailupeleissä oikeastaan lainkaan. Niin kuin, tai siis on, kyllä sitä sivutaan totta kai. Niin kuin Loomikin on hyvin semmoinen niin kuin symbolinenkin se tarina, mutta niin kuin, seikkailupelit on niin kuin mun mielestä nimenomaan jonkun sankarin matka. Kyllä. Mut me on tässä nyt niinku jaarittelemalla löydetty kaikenlaisia syitä siihen, miksi seikkailupelit kuoli. En tiedä, ollaanko me oikeassa vai väärässä. Ja kuoliko ne?
Niin, en mä tiedä löytyykö se täys konsensus. Ei ne nyt varmaan sitten kuollut. Mä luulen, että tätä on joku miettinyt ennen kyllä meitäkin, ja nekään ei ole tullut mihinkä tulokseen. Mä on saattanut sitä pohtia. Ja, mä nyt tietyllä tavalla olen joutunut muuttamaan kantaani tämän suhteen, että ei ne nyt kyllä niin kuin kuollut pois, mutta ne kyllä, sanotaan näin, että kuningas Graham on nyt siirtynyt sikafarmariksi. Ja hänen jälkikasvunsa ei enää edes tiedä, että on joskus ollut tällaisia taustoja. Tai ehkä ne hypettää niitä, että ennen oltiin kuninkaita, mutta ei enää. Ja kukaan ei usko. Ei välttämättä kyllä. Että tällä lailla, niin kuin jos koettaisiin omalle jälkikasvulle näitä tämmöisiä, itse asiassa niin kuin lähimmäksi tämmöistä vanhaa seikkailupeliä, mitä olen niin kuin omille ala-asteikäisille jälkikasvuille, niin, esitellyt, niin on Dr. Brain, Castle of Dr. Brain, joka on tämmönen ihan puhdas puzzle-ratkaisupeli, se on matematiikkapulmia ja semmosia. Ja se jopa itseasiassa ihan vähän kolisikin niille. Ei nyt varsinaisesti, kun on ensin tehnyt matikkatehtäviä koulussa, niin koulun jälkeen sitten pelisää niitä pelimuodossa, niin ei se nyt sit ihan, ehkä 100% on mennyt, mutta kyllä ne siitä ihan tykkäs, mutta tästäkin on siitä jännä, että jos jonkun pitäisi nyt pelata elämänsä ensimmäinen seikkailupeli, niin vaikka viime vuosinakin on hyviä tullut, niin kyllä mä ehkä silti joutuisin ehdottaa jotain Full Throttlea. Niin kuin silläkin uhalla, että mun täytyy antaa siihen kylkeen kaviaatti, että katot vaan netistä ohjeet, miten se moottoripyörätappelu menee, ettei sun tarvi kiukutella sen kanssa, koska se on perseestä. Se oli sitä Ysärillä ja se on sitä edelleen, kun sen remasterina pelasin tuossa aikaisemmin läpi. Mutta se on suhteellisen lyhkänen, se on helppo, se on näyttävän näköinen varsinkin, kun se remasterina pelaa. Ja se näyttää ihan alkuperäiseltään, siinä on vaan enemmän pikseleitä. Jos se on sitä moottoripyörätappelua lukuun ottamatta, niin kun, jos tuntuu sen jälkeen, että tämä on pelityyppi, mitä mä en halua koskaan pelata enää lisää, niin todennäköisesti sen jälkeen on joku ensimmäinen Monkey Islandikin olisi hyvä, mutta siinä on myös se, että se on sen verran pitkä, että sitä tänä päivänä ehkä on vaikea suositella ensimmäiseksi. Joo. Mä siis itse, kun me mietittiin tätä kysymystä ton parasta asiaa Simon kanssa, terveisiä Tampereelle, niin me päädyttiin siihen tulokseen, että jos yksi peli, mitä pitäisi suositella, niin toisistaan me tietämättä mä valitsin Fate of Atlantiksen ja Simon valitsi ton Last Crusadein, eli Indiana Jonesit ihan sen tunnettavuuden ja lähestyttävyyden takia, mutta mä olen aika varma, että me ollaan molemmat pikkusen katsotaan kasarisilmalaseella tätä hommaa. Että ei, en mä tiedä, saisiko tota jälkikasvua niistä enää innostumaan, koska Indiana Jones nyt on kyllä enkä relevantti enää, mutta siis ne joille Indiana Jones on relevantti on meidän ikäisiä suurin piirtein, ja jotka on meidän ikäisiä on todennäköisesti pelannut seikkailupelejä jo siitä. Ei ainakaan tänä päivänä ensimmäistä kertaa lähde, jolloin sit voi suositella jotain vähän omituista, omituisempaakin. Niin, tämä on vähän kinkkinen homma. Mutta mä luulen, että me nyt viheletään tässä kohdassa peli poikki. Syitä on siinä lueteltuna ja tämä on ollut erittäin antoisa keskustelu. Kyllä. Ja tästä on oikeastaan mukava lähteä sukeltamaan sitten niin kuin analysoimaan näitä vanhoja pelisarjoja lisää. Kiitos. Tämä oli pointta ja klikkaa Coop. Miten Coop lausutaan? Coop. Ja tervetuloa taas kanavalle tuossa vaiheessa. Nähdään me jossain muualla. Motherfucker.